Huhhuh, meinas hengästyä, kun kaksi kerrosta kävelin ennen kuin sain hissin ja ei jaksa. Pepsit painaa niin paljon, niin ei jaksanut kävellä ylös asti. Kakkoskerrokseen kävelin, kun oli hissi varattu. Sitten sain hissin, niin pääsin tänne ylös. Pääsin tänne 100. kerrokseen. Mut joo, nyt on vähän virvoketta. Kallista on. Pitää sitten ostaa jotain muutakin taas. Tulee kurjat ajat nyt lasulla, kun 3 viikkoa ennen kuin saa vissiin rahaa mistään. Ja onko enää, olisiko joku 80 rahaa. Se ei paljon viikolle tee. Nippa nappa saa puuromaidot. Triisi piirakkaa ja meetwurstia päälle ja tollasta lihaa päälle, kun laittaa. Ai. On bileet kielen päälle. Ja kananmunan, kun vielä paistaa päälle, niin pääsee herkuttelemaan. Nyt on taas virvoketta. Virvoketta on taas. Älä kaatua. Tässä on tällainen kärpäspyydys. Täällä oli, olisikohan ne noita ollut banaanikärpäsiä, niin oli varmaan 1 000 000 tuolla katossa. Ne hyvin erottuu tuolta valkoisesta katosta, niin tällä oli hyvä imuroida ne pois. Kyllä ne nyt on vissiin jo hävinnyt, ei niitä enää tuolla ainakaan niin paljon näy. Niitä on tuolla parvekkeella ollut 1 000 000, mutta olisiko ne sieltäkin jo hävinnyt, kun onkin sen verran kylmää yöllä. Mut joo, nyt on virvoketta taas. Ainakin viikon näillä on pärjättävä, nyt ei ole rahaa ostella. Joo, tällaista omenia on. Jotain pientä sälää löytyy. Laittaisiko ton toisen tonne? Tänne ei oikein mahu enää mitään. Vähän on ahdasta. Joo. Missähän toi pysyis tuolla? Joo, tällaista. Ei tässä taas muuta. Hyvää sunnuntaita kaikille. Hyvää sunnuntaita ja ryöviikkoa, kellä ryöt alkaa ja näin. Näihin kuviin. Vielä on kesää jäljellä. Aurinko paistaa.